No niin, Vekku. Siitä on hetki aikaa, kun yhdessä kaivettiin kissankultaa Helsingin tanssilattiolta, eikö okki? No siitä on kyllä jo hemmetti pitkä aikaa. Mahtavaa, että olette täällä näin ja että saa hostaa teitä ja näyttää vähän paikkoja ympäriinsä. Tää helposti jää semmoiseksi niinku kaupalliseksi mestaksi fiilikseltään tää Bali. No se on ihan totta, että jos tonne niinku turistirysiin jää, niin ei tästä oikein löydä mitään tästä Balista. Että pitää mennä tonne pusikkoon ja olla paikallisten kanssa ja varsinkin menee tonne ylös vuorille, niin sieltä sitä löytyy sitä oikeata vanhaa Balia. Mitä sä päädyit tänne Indonesiaan ja miten sä rakastuit tähän saareen? No mä tulin mun entisen emännän kanssa tänne näin ja opiskelin vuoden puukaiverusta. Ja nyt on mennyt jo 12 vuotta ollut täällä näin ja mulla on omat bisnekset täällä ja me ollaan nyt tässä meidän valokuvagalleriassa, mikä me avattiin viime vuoden puolella ja mulla on täällä valaisin firma ja mä teen lampuja ympäri maailmaa hotelleille ja pääasiassa Malediiveille ja Seychelleille ja täällä Indonesiassa ja vanha valomies ei pääse paheista. Tää Ubudon tuntuu olevan tämmönen aikamoinen taiteilijakeskittymä. Miksi siinä on käynyt näin? Näillä on vaan tää taide veressä ja näillä niinku Balin kielessä ei ole semmoista sanaa kuin taide. Et ne on niinku kaikki niinku kauneus, mitä ne on vuosisatojen aikana tehnyt, niin ne on suoraan jumalille. Ja sitten kun länsimaalaiset tuli tänne, niin 30-luvulla tuli taiteilijapläjäys tänne näin, niin ne sitten toi niinku esimerkiksi värit. Sitten se niinku 30-luvulla vasta niinku taide syntyi täällä. Ja sitten täällä on niin hyvät energiat, että niinku taiteilijat viihtyy täällä ja täällä on lepposta olla ja täällä on varsinkin Ubudissa on tosi hieno niinku semmoinen yhtenäisyyden tunne. Joo, sen kyllä huomaa, kun tulee tuolta Kuta Beachiltä ylös, että tää on aika miellyttävä paikka. Onks tää sun koti nyt? No on, ihan ekasta päivästä lähtien. Mä tiesin, että mä jään tänne näin. Onks tullut mitään isompaa semmoista kulttuurikonfliktia, minkä kanssa olisit tosiaankin joutunut painimaan täällä? Ei täällä, mutta silloin niin kuin ihan alussa, kun meni takaisin Suomeen, niin silloin se niin kuin shokki tuli, että kun ymmärsi, että mistä on tullut ja mihin on niin kuin päätynyt. Sitten tajusi, että mistä on kotoisin ja miten vapaana täällä saa olla. Mitäs tästä eteenpäin? No, mä oon täällä, mä oon naimisissa paikallisen kanssa ja meillä on pikkuinen tyttö ja pikkuhiljaa päivä kerrallaan mennään vain.